Circular Green Blocks-hankkeessa me ollaan kokeiltu erilaisia jakamistalouden ratkaisuja taloyhtiöissä. Meillä on ollut erilaisia esimerkiksi tämmöisiä viljelykokeiluja, ruokasieniä, hyötykasveja. Meillä on ollut kaksi tämmöistä eri esinelainaamoa, että on ollut sekä tämmöisiä taloyhtiön sisääntiloihin sijoitettavia laatikostoja, että sitten tämmöisiä korttelitason kokeiluja, eli on ollut sitten tämmöinen ulkopuolinen paikka, mistä voi eri esineitä lainata. Meillä oli erilaisia tämmöisiä sähköisiä liikkumisvälineitä, että on ollut sähköpyöriä ja sitten vielä tämmöisiä yhteisiä kuormasähköpyöriä. Taloyhtiöt ovat erittäinkin potentiaalisia jakamistalouden edistäjä kaupungissa. Meillä asuu taloyhtiöissä noin puolet suomalaisista, eli tämmöinen 2,7 miljoonaa suomalaista. Pitkälti nämä arjen toiminnot ihmisille, niin ne on siinä kodin ympärillä. Palvelut on oltava siinä lähellä. Koko se arki kytkeytyy tähän lähiympäristöön. Jakamistalouden yleistyminen tukee totta kai Helsingin kaupungin ilmastotavoitteita just siinä, että jos me saadaan tästä kuluttamisesta aiheutuvia päästöjä laskemaan tämän jakamisen ja yhteiskäytön keinoin, niin silloinhan me ollaan hyvällä matkalla kohti sitä aitoa hiilineutraalisuutta. Ihmiset viettää kuitenkin ison osan ajastaan kotona, joten siellä on potentiaalia sille, että voidaan jakaa asukkaiden kesken tavaroita, palveluita, osaamista ja tätä kautta saada sitä ympäristöhyötyä, mutta toki myös taloudellista hyötyä ihmisille. Ja se, mikä tietysti myös on positiivista jakamistaloudessa taloyhtiössä, että näillä keinoilla voidaan lisätä myös sitä asukkaiden välistä yhteisöllisyyttä. Meillä M2-kodeilla on kokeiltu erilaisia jakamistalouden palveluita ja oikeastaan mitä nähdään semmoisina palveluina, niin osa on otettu kokeilun jälkeen ihan jo käyttöön. Eli meillä on jonkun verran tämmöisiä yhteiskäyttöautoja. Sitten meillä on kokeiltu niin kuin yhteiskäyttöpolkupyöriä ja sitten meillä on tällaisia niin kuin pienimuotoisempaa yhteiskäyttöä. Eli meidän kaikilla asukastoimikunnilla on määräraha. Ja määrärahalla talot saa itse päättää, mitä tekevät. Ja osa taloista on ostanut sillä sit yhteiskäyttötavaroita. Eli on ompelukoneita, on höyrypesureita, on nokkakärryjä ynnä muuta sellaista, mitä harvoin tarvitaan. Mutta sitten kun ne tarvitaan, niin sitten on hyvä, että löytyy siitä läheltä. Palaute on ollut erittäin kiittävää ja hyvää. Ihmiset on arvostanut tämmöistä, että meillä on omassa taloyhtiössämme erilaisia jakamistalouden palveluita. Ja se on ihan tämmöinen markkinavaltti ollut sitten. Esimerkiksi kun olemme nähneet näiden pilottikohteiden taloyhtiöiden asuntoja myynnissä, niin nämä on erikseen siellä mainittu.